ihan just siellä. Siis tässä on ehkä pari korttelia vaan. Joo joo, venatkaa, nyt mä oon tulossa. Oi. Oota, mä soitan sulle kohta, tuolla on jotain. Hei tyttö, tuleepa tänne päin. Mitä ihmettä täällä on? Täällä on juuri sitä, mitä sinä kaipaat. Onks tää joku kauhien talous, täällä jotain vampyyrejä tai muu? No nimenomaan vampyyrejä täällä on. Turvasana. Turvasana. Jos iskee paniikki. Appelsiini. Mitä ihmettä täällä on? Uhuu. Mis saatana, kun täällä on pimeetä. Uhuu. Onko täällä ketään? Helvetti. Uhuu. Ei vittu. Olispa jotain vampyyreitä tai muita komeita drakuloita. Mutta hyi saatana, jos täällä on lepakoita. Vittu, mä vihaan lepakoita. Huhuu, onko täällä ketään? Ei saatana! Iltaa. Ootteks tekin tullut kattoon tätä esitystä? Se varmaan alkaa ihan kohta. Mitä helvettiä? Ei kenttää. Anteeksi, mä oon nyt varmaan väärässä paikassa. Appelsiini! Miten täältä pääsee ulos? Appelsiini! Ihan hirveä äijä. Missä helvetissä se ovi on? Ei tuolla. Anteeksi, mikähän paikka tää on, kun tuolla oli vaan joku outo mies ja täällä pitäisi olla drakuloita ja vampyyrejä. Onpa mukava, kun tulit kahvit. Istutko alas? Minä olen juuri keittänyt maittavat kahvit. On kyllä juhlamokkaa. Anteeksi, kun mä en juo kahvia ja ylipäätään täällä pitäisi olla niitä vampyyreitä ja muuta. Laitaa kermaa? No mä oon kyllä vege. Sitten sokeria varmaan pitää. Kun mä en juo oikeastaan kahvia ollenkaan. Sitten aamulla leipasin ohimennen korvapuusti ja ne on todella hyviä. Osaatteko te sanoa, että mitenhän mä pääsisin täältä pois? Onpa kaunis mekko, kuule tuosta tuli mieleen, että minusta piti aina tulla näyttelijä. Minullakin on tuossa niin nätti mekko. On laitettu veska käteen ja karvalakikin oikein sitten päähän. Oikein pieni näyttelijä alku. Niin minusta piti tulla näyttelijä. Mitähän mä olisin tässä? 4, 5, 6. En tiedä. No alta kouluikäinen kuitenkin. Anteeksi, mutta osaatteko te nyt yhtään sanoa, että missä täällä on drakuloita ja vampyyreitä, kun tää piti olla kauhien talo ja... Tästä otetaan lisää kahvia. No, mä en oikeastaan nyt... kahvia, ole hyvä. Ja joko otit pullaa, ota vaan siitä, noin. Ai, mutta tässä! Tässä on! Olisikohan ekaluokalta, kun minut aina valittiin koulunäytelmissä. Päärooli, kun osasin roolit ja sanat kuule niin kuin vettä vaan. Kato, tuossa aika hauska. Ai, ja tämä on niin nätti. Tässä on enkelikuva. Appelsiini. Enkelinä. Enkelinä siinä. Appelsiini. Ei kun appelsiinia vaan, kun mun pitäisi täältä... Oh, sanon, että haluat ennemmin syödä jaffakeksejä. On niitäkin minulle. Joo. Ei jumalauta. Ei tää turvasana edes toimi. Mikä vitu appelsiini? Ai. Anteeksi, mitähän täältä... Katsopas nyt, tosta monta koroita pitää ottaa. Anteeksi, mun pitää kyllä nyt mennä. Minulla nimittäin tuo kaihi vaivaa. Piti leikata, mutta päästää kontoniin huomioon. On ollut mahatautia jo monta viikkoa ja mitä siinä sanotaan? Yksi. Mutta lääkäri kyllä
ensin sanoa, että se on... Ihan tavallista mahatautia. Sitten kun minä sanoin, että minulla on paska lentänyt 2 viikkoa, kuule ihan suoraan varkuspalvelulailla, niin kyllä piti lääkärinkin kato sitten myöntää, että on kyse jostain vakavammasta. Mitä sinä purkittelet? Yksi tabletti päivässä tarvittaisiin. Niin mitä ne on? No, ilmavaivoihin. Laktoosintoleranssi. Pierulääke. Joo, ei sitä tarvita. Ja tiedätkö mitä? Minulla on perittynä mutaatio. Eli malasoroptio. Ootko kuullut? Joo, en. Se on mun on hyvin harvinainen. Luepas tuosta, mitä kaikkea se aihe. Kato, tuossa. Oliko tuossa? Kyllä mun on nyt ihan oikeesti vaan kato, päästä... Kato! Tuossa! Tää onkin ihan vaan tää mahalaukun tähystyksen tulos. Se oli kuule ihan kauhea operaatio. Piti niellä letku ja metrikappala kuule kumista se osaa. Tää on osteoporoosin mittaus. Se oli ihan helppo. Kato noita lukuja. Kato niin hauraat on kuin lasi minun. Sitten tämä oli tämä paksusuolen tähystys. Katoppa! Minä näytän sulle ne röntgenkuvat! Kato sä, miten paljon on divertikkeliä siellä. Kuule, noissa on jumissa vuosikymmenen paska. Minä kun lähtee kunnertamaan, niin siinä tulee tämä kohdassa. Minulla on hauraat luut! Ois voinut selkärankarina poikki. Ei saatana mitään ihmisiä. Onkohan tää joku hullujen huone? Eikö täältä pääse mistään ulos? Tän piti olla kauhujen talo. No tää on. Tää on, kato. Kato, eiks tiennyt? Kato. Tiedätkö sä, mikä se kauhujen talo on? Tiedätkö? Se on elämä. Elämä. Sirkkaa kauhua tänne. Se talo. Se talo on vähän niinku symboli. Tiedätkö sun? Tuliko vähän yllättäen nyt? Joo, kato, sä oot niin nuori, sä et tiedä. Jore tietää. Kauhua tänne. Elää. Täällä piti olla zombeja ja vampyyrejä, mutta täällä ei ole. Me ei täällä mitään muita olekaan. Ei mitään muuta. Vereimiöitä kaikki. Kato, tiedätkö? Kato, että miten ne raahustaa töihin. Edestakaisin joka päivä. Nää niinku zombeja. Ei. No karjalauma. Lampaita koko porukka. Kirvoja. Ne on niinku kirvoja. Tiedätkö kirvat? Tyttö, tiedätkö kirvat? Sano, että tiedät. Joo. Kirvat. Tiedätkö mitä kirvat tekee? Tiedätkö? Ei mitään. Muurahaiset lypsää niitä. Kirvoilla ei mitään muuta merkitystä. Tyttö, älä rupee kirvaksi. Lupaa Joreille, että et rupee kirvaksi. Lupaatko? Joo. Miten täältä pääsee pois? Sehän se jutun idea just on. Ei pääse. Vastaa haudassa sä olet irti sitä koko systeemistä. Vastaa haudassa. Tyttö, Ei pääse. Usko mua, kato. Kyllä mä tiedän. Mä olen nähnyt tätä jo niin kauan. Mä olen niin kova elämänkoulun, kato, käynyt. Pelkkää paskaa on tullut niskaan. Kato, uskotko mua, kun mä sanon. Älä lähde tähän touhuun. Tyttö, älä lähde. Sano mulle, että sä uskot mua. Joo, uskon. Joo. Hyvä. Läheksä nyt? Et sä voi paeta!
kirva? Just joo, mikä saatanan kirva? Ihan hulluukko. Uupumus. Ei helvetti, eikö täältä pääse mitenkään pois? Voi tyttö kulta, miltä sä näytät. Oi, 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 oi. Tulepas tänne istumaan. Kehoenergiat on ihan sekaisin. Aura on ihan täynnä reikiä. Joo. Tuosta virkistävää salvia teetä mielelle. Noin, ole hyvä. Ja täältä. Oranssi huopa aktivoimaan solarplexusta. Mitä? Solarplexusta. Mulla on ollut ihan kamala ilta. Joo, kyllä. Piin puutos peltokortetta. Noin. Juot reippaasti. Ja otetaanpas nuo kengät pois. No, no, no. Noin. Ai helvetti, mitä sä teet? Paineleen sun sappimeridiaanipisteitä. Joo. Joo, ihan selvä stressitila. No kai mä nyt sen tiedän. Musta ei ollut mitään vikaa ennen kuin mä jouduin tänne hullulaan. Ahaa, harhakuvitelmia. Mäkikuismaa. Se auttaa hysteriaan. Tän piti olla kauhujen talo. Täällä piti olla drakuloita ja vämppyyreitä, mutta... Ei saatana, Jore oli oikeessa. Voi, se vanha juopohorinoita ei kannata kuunnella. Sillä on kaikki sakrat tukossa. Mitkä? Sakrat. No mutta kun... Mutta kun hyväksyt sen, että olet aina kotona läsnäolossa, niin olet aina kotona, missä ikinä olet. Mitä helvettiä? Tuosta appelsiinia rauhoittamaan mieltä. No, näillä nyt. No mihin sinä nyt menet, kun meillä on sessio vielä kesken? Onks toi ovi? Mulla on ollut ihan kauhea ilta. No kuule, niin on ollut mullakin ihan hirveä hässäkkä. Koko talosta meni ensin sähköt. No ei siinä mitään. Sitten rupes kuule kaikki kakarat oksentaa. Jokainen omaa sänkyysä. Niitä on kolme. No minä sitten ajattelin, että no ei mitään. Minä laitan lapset sinne omaan sänkyyn nukkumaan, että ne saavat siellä sitten olla. Ja minä raahaan ne patjat ja lakanat ja peitot sinne kylpyhuoneeseen, että saan ne huuheltua ne roinat pois. No eipä mitään. Minä saan ne sinne kylppäriin, niin kuule ei tuu vettä. Ei tipaan tippa. Päätä särkee. Joo, mulla särkee kanssa aina päät. Se on ihan hirveet. Mä oon saanut vaikka minkä näköisiä kuule kolmiopillereitä ja ties vaikka mitä lääkkeitä ja mikään auta yhtään mitään. Saalajat vaan vilisee silmissä. Se on ihan hirveetä. Ja siinä ei auta mitään muuta kuin olla vaan pimeässä huoneessa ja päivä tolkulla kestää, kun ei mennä millään ohite. Mulla on niin paha olo. Joo, mulla on kanssa ollut tosi useasti paha olo. Silloin varsinkin kun lapsia ootin, niin silloin oli ihan hirveen huono olo. Ja monta päivää saattoi etoa oikein, että ei mitään voinut syödäkään hyvin, kun vieläkin oikein kuvottaa, kun ajatteleekin sitä asiaa. Ihan hirveetä oli. Ainoa kuule, mitä voi syödä, niin imeskelin suolakurkkuja. No eipä mitään siitä. Suolastahan se sitten raskausmyrkytyksen pukkas päälle. Kuule, ja kolme kertaa oli raskaana, joo. Ja joka kerta sama laulu. Ai kamala! Oksettaa. Joo, mua on kanssa oksettanut kyllä ihan koko päivä. Mutta sinä et kyllä tänne sitten oksena.
Mene pihalle sotkemaan ja oksentamaan! Helvetti! Tulevat tänne ihmisten pihoihin sotkemaan ja oksentamaan! Moi! Anteeksi kun kesti, kun et ikinä arvaa mitä mulle tapahtuu. Mitä? No en varmaan ole soittanut just äsken. Siis kun mä olin tuolla talossa, niin et oikeesti... Ei kun... Ei sittenkään mitään. Mä tuun ihan just. Moi moi. Yes.